meidän Stampede vesitiivis metalliratas servo. Nonni, sitten toi piuhoimme läpiviivi taas. Tiivistellään siitä. Taas se noparin katkaisija nyt takaisin kiinni. Edellinen teippi ei kerennyt montaa päivää valentua. No, on se siinä tainnut vuorokauden olla. Tää on aina yhtä kivaa tää. Joku tää aina tekee tätä tarkkaa hommaa, niin alkaa kuiskaa. Muuta. Ite on joku on mennyt semmoista. Irtoo jo. No. Tuossa on se. Ei se ihan solussa. Halkoservon koristeeksi kanssa nakki. Ja se ei vielä ihan hirveästi käännä renkaita tuossa, mutta tässä kohti mä oon normaalisti tehnyt näin, että mä laitan virrat päälle. Virrat päälle sen takia, että tää servo hakee sen nollakohdan. Ja täältä kun katsoo, niin tää trimmi on aivan ääriasennossa. Eli käännetään se tuohon suoraan, niin silloin meillä riittää sääntövaraa molemmille puolille yhtä paljon, että saadaan varmasti kulkemaan suoraan. Ja nyt kun meillä on täällä servo oikeassa asennossa, kääntää renkaat, hukata ruuvi, ei hukata, kääntää tässä kohti renkaat suunnilleen suoraan, täältä se sitten viimeistellään se auto kulkee suoraan, ja tää servovarsi odottaa suoraan eteenpäin. Painetaan se tuonne poorillensa. Ja kiristää kiinni. Nyt sitä saadaan täältä se hieno sää. No, toisin katsoo miten se nyt sitten kääntyy. Voimaa on reilusti, mutta suunta on väärä. Joo. No, kai me sitten käännetään se ohjaus. Noin. Helppoa. Eli 7 näppäin pohjaa. Käännetään rattia ihan sama kumpaan suuntaan. Käännetään vaikka tänne oikealle. Ja klik. Nyt se kääntää taas väärään suuntaan. Eli setti pohjaa. Laitan vaikka vaan vaihteeksi tonne päin. Ja setillä hyväksytään. Niin nyt kääntää oikeaan suuntaan. Ja sit ajelee.